niin, tästä lähtee. Nyt käydään hakemaan Jari ja heti kun saadaan toi grille kyytiin. Ei, hinkiti. Maukalla ei oo hirveä stressi. Nope. Eikö? Nope. Kestäis liian kauan. Vähän. On vika. Ei. Teis mitään, nyt lähdetään hakemaan Jari. Päivä. Ai. No niin, se on Jari. No. Mihin matka? Kuppai. Mihin matka? Ei. Ei oo matka mihin. Meillä hikoinen. Päivää. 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 Mikä sulla on kädessä? Häh? Alkulämpö vedetty. Joo. Mulla on urheiluvideo tiedossa. Aha, okei. Selvä. Päivää. Mä mietin. Mulla on nälkä. Dokumentaatio. Tuossa salaattia. Salaattia. Moi. Vai juostas sun pizzeriaa? Hei. Nyt Minna veskis. Ootko sitten juoksukutimeissa kaikki? Kutimissa. Joo. Hei, mun auto pitää ihme nakutusta. Sopiiko starttaa se tuossa parkkikseen ihan pikaseen? En mä tiedä. Ei taas. Pyydätkö sä multa lupaa vai? En mä tiedä. Eikö se sun? Joo, nyt lähes näkyy. Ei. Tosta kun sammuu. Sehän on sun päällä. Ruoa se päässä. Tästä on ääni. Tästä on ääni. Joo. Mikä tää paikka niinku olevina? Tää on lentokentän lenkkipolku. Elikkä Kuusamollakin joku spilpolku. Ja sitten vielä autotallista. Näyttääks tää siltä, että me juostaan? Tuo tulee vihollinen tosta aika. Pitäisikö meidän maastoutua? No menen tohon piiloon. Eli me ollaan nyt, tossa näkyy kone. Tuossa tulee muuten jumppapaikka vastaan. Ollaanko me niinku 2 kilsaa kävelty? Siinä on Sanoja niin tollasia ääneen, jos tää kuulee. Sanoisiko se ääneen? Mun piti vaan ajatella sitä. Joo. No niin, täällä on tilaa. No niin, Jari kyytiin. Jätkät, tulkaa tsegaa sisältä. Ihan makee. Saa tulla kattoo. Ai niinkö? Joo. Ei tulo ennen istuttu. Laski. En mä tiedä. Aika hieno. Eiks oo? Oh. Mä taon tuonne päin. Kato. Tää on pitkä. No. Aika hieno. Ei, nyt mennään. Mitä? Mä sanoin, että nyt mennään. Eiks tää nyt ite sä olis tietysti nyt extemporeen? Ei, no tää on aina extempore. Mitä sä niinku sovittu yhtäkkiä? Mitä sä niinku sovit yhtäkkiä? No kun tuossa nyt sattuu olemaan tuossa ikkunat auki, niin nyt mennään. No jopa. Tää varmaan pitää pysyä. Mutta tää on paljon viileempi kuin kävely. Joo. Me päästään sinne Tapainilla hallille vähän nopeammin ja helpommin. Eiks vaan? Joo, se on ihan hyvä lento. Niin mennään. Aika yllättävää. No niin, kaljat on näköjään. Joo. Avattu tämä urheilupäivä muuttuu todella kiinnostavaksi. Vähän kaloreita saada hirveen liikunnan jälkeen. Nestehukka.
takaisin. No. Terve. Tussilla siihen merkille. Ei mitään. Me ollaan nyt niinku perillä. Jossain perillä. Puoli matka vasta ei mitään. Tää on hyvä. Onko tää tuttu paikka? Jätkää. Mennään. Kaara on tallessa. Oho, joku tullut limussa. No onhan se nyt aika pitää. Otetaanko sohvapaikka vai mikä paikka? Aurinkopaikka. Muista toi on kyllä tyylikästä tulla tähän kaljalle tommosella. Vai mitä? Ei niinku yhtään pöllön päällä. Ei, epätasainen. Limusiinilla Kirkkonummen varrella terassille. Kas kummaa. Onks tää vielä Kaljalla Voukko oli töissä silloin. Niin, rokkarissa. Mä en muista mikä siinä on kuitenkin rappuset alas, kun tullaan Ei siitä tässä on ravintolasta. varrella. Eikö se on ollut kiinni jo ajat? Sitten tulee, kun tullaan pihalle, niin siinä on rappuset alas. Onko 3 vai 4 askelta? Olisiko siinä mukaan? On siinä yksi ravintola semmoinen. Mikä? Mä tulin turvalliselta alas, kun meni jänteet poikki olkapäästä. Ai saatana. Sporting Day. Joo, 10:02. Mihin te ootte Joo. Mihin soppaa te ootte mut laittaa? Pöydät erilleen ja sitten se lankku. Se on seuraavaksi. Hei, niin eihän se tuoppi nyt näy, kun on urheilupäivästä kysymys. Eihän se näy. Eikö se nestettä tasapainossa? Joo, okei, no lähdetään siitä liikkeelle. Ei mun Mä oon kyllä vähän pettynyt tähän treeniin. Tää ei oo oikein. Hei, Ei oo oikein tullut hikipintaan. tämä ilta ei ole vielä ohi. Lupaan, että sulle tulee hiki vielä. Ihan varmasti. Itse asiassa tuli jo, kun sä lupasit. Nuppia ylös. Onko tää tekninen pulla? Mullakin on Monta duunia tekee samalla. Ei mullakin on tekninen pulla. Tekninen Tää pulla. urheilu. Ai. Hei, Nightwish. Hyvä. Tästä tarjolla ollaan, se on vielä kaupasta. Ei mulla on tässä just tekninen pullo edessä. Oi saakeli, kamera. Noin. No nyt se rupeaa tän Mitä? Ei ole totta. Ja No anna nyt on. Älä viitsi. Jaa. No eiks tää nyt on vähän liikaa? Ei ole. Tää on ihan naurettavaa. Ei, se on semmonen juttu, Jari, että tästä sun nyt sun pitää olla varma, että se ei vuoda. Mä Kyllä ne. Ei minä näe. Noin. Tää on ihan naurettavaa. Ei ole. Näin ja... Joo, sekunnit menee. Ja sit sillä on vinkkinä siihen. Ne vaan vittu nää häitkäs on. Mitä enemmän pidät suussa isolla numerolla sidesilmillä, niin sen parempi se on. Niin, ja vähemmän lankkuun tulee nurinpäin. Kyllä, vähemmän lankkuja. Onko tää ihan välttämätöntä vielä? Kyllä. Just nyt. Kyllä. Eikö sitä voi olla vähän myöhemmin? Ei. Sä kysyt liikaa taas. Sun pitää nyt vaan luottaa, kato meihin. Sä kyselet taas liikaa. Tästä tulee muuten hirvilimua, jos se et oo hiljaa. Hirvilimu. Mä tarviin sitä. Anna vähän. Kyllä Jesa, se on tossa. Dr. Pepper. Siis kum. Tässä. Ai nyt puhutaan tarvii. Jotain puhutaan. Joo, tää on sydän. Oi! Ui. Se hyppii silmillä. Ei mä löydä. Ei kukaan. Joo, mä yritän löytää koko ajan. Mä avaan sen valmiiksi sulle. Älä vielä. Se on korkki on kiinni. Älä hosu. Älä nyt hosu. Jätkät. Mun mielestä tää on vähän liian paksu. Ei oo. Se on todella Onko se liian laimentaa sitä laimentaa kyllä, pikkasen että joo? se on todella ohut kaunis Se on liiga. paha sun mielestä, niin laimennetaan. Mun mielestä toi oli vielä vittu. Sä moitit alkoholia. Niin. Se moitti. Kuunnelkaa.
Se puhuu Sä sulle. oot laittanut se puhe pois ensin. Ne otat tässä nyt seuraavaksi. Ei, no laita se nyt taas kuvaa. Tähän vihreä ove eteen. Ei me hirveästi hakata sua. Nyt me ollaan perillä. Ei vielä. Ei olla. Me vaan väistetään muita liikennettä. Oho, ambulanssi nyt. Ajetaan vähän tänne syrjemmälle. Joo. Oho, tossa. Älä nyt rupee mihinkään tommosta. Toista tulee muuten... Käsiraudat vielä päällä. Tiedät, nää on kuulkaa tosi löysimmät treenit. Löysimmät treenit. Löysimmät. Mistä sä vielä tiedät? Nämähän pistää Tämä alkoa voi jäädä tää reppujari. Nyt koitat mä ohjaan sua ulos. Musta kädestä kiinni ja... Varo päätä. Erää varoutuu ulos. No hyvä, nouse pystyy. Mun täytyy sanoa kuskille kiitos. Saat sanoa kuskille kiitos. Ei, Venä maukko Jamaro jalkaan. Mä haluun Jari sanoa kuskille kiitos. Kai. Mä ohjaan sua. Venä vähän. Tästä suuret ikkunat. Kiitoksia. Hyvä. Joo, moikka. Kiitos, moi. Nyt tänne. Ja toinen ja kolmas, sitten suora. Tää on... Ja sit tulee pykälä. Ei jumakauta. Tulee pykälä. Ai just näin. Mitä Ei mitään, ota varovasti. Noin. Vaan käännetään vasemmalle. No just. Joo. Pyhä tähän laitetaan. Noin. Joo, se oli Pia. No niin. Mä tunnistin. Onnea, Jari. Sä oot vaan Ei koske vielä mihinkään. Onnea. Kiitos. Kuka siellä on? Kiitos. Joo. Onnea, Jari. Kiitos sitten. Onnea, Jari. Kiitos. Siis tää. Ja tää. Kiitos. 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 Aune. Kiitos Masa. Täällä me on kaikki tutut. Siis tää on. Onnea, pikku Jari. Kiitos. Kiitos. Onneksi olkoon. Kiitos. Onnea. Onnea Jarille. Kiitos. Onnea Jari. Tässä on luja puoli. Tää on hyvä. Tässä on. Ja siinä on kaas. Kiitos. Päivä, onnea Jari. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Tämähän tiedät. De är i kön. Siis. No just tää. Siis kuinka paljon? Kuinka paljon näitä on täällä? Osa. Ska moikka näin. Kiitos. Voisi vähän tulla. Et tiedä. Onneksi olkoon. Kiitos. Hei, Reija. Oi, Reija. Mä en muuten oikeesti tunnista kaikkia. Onnea. Kiitos.
Onnea Jari. Kiitos. Ei vielä. Tässä on täällä. Ei vielä kuule. Ei. Kiitos. Kiitos Liina. Onneksi olkoon. No niin. Jaa. No äiti käy. Hyvä tyttäriä. Hei, tää on mun tytär. Eiks se ookin? Tänkin mä tunnen. Tutun perässä. Tai mä koitan ojaa. Okei. Ei suoraan vaan. Voit käydä tästä pohjalta. Nyt tulee kohti kynnys. Tässä on kynnys tulee. Yes. No, varmasti löytyy. Hyvät lenkkarit. Kaikki menee pihalla. Joo, kyllä. Tässä tulee kynnys. Joo. Siellä se menee. Suoraan. Joo. Joo. Yes. Toinen. Kolmas tulee vielä. Kolme. Joo, hiekalla. No nyt on tuolla. Lenkille vaan. Hyvä urheilupäivä. Ihan mieletöntä. Aivan mieletöntä. Joo, siis älkää pyytäkö mua puhumaan mitään. Skoolataan. Ei kun skoolataan. Ei pyydetä puhumaan mitään Vielä. Mutta, Okei. tervetuloa kaikille, siis meidän kaikkien ja Jarin puolesta. Ja Jarille sitä, että kaikki on ollut tässä osallisena järjestämässä tätä jollain tavalla. Kaikki nämä, jotka on täällä ja Joo. vielä Toi tyyppi. Sitten me oltais saatu vaan meitä koppaa. Ihan totta. Tai pelkästään yksi kuppi hodaa. Mutta kiitos sulle, että sä täältä järjestää, me saadaan järjestää. Siis ihan mahtavaa. Siis 45 vuotta, se että niin te kaikki olette täällä, niin siis tää on ihan mahtavaa. Skoolataanko? Joo, skoolataan. Ilman muuta. Onnea ja No niin, ei onnea kaikilla muillekin. Ai että, kepa, moikka. Onpa mahtavaa nähdä. No en. Et, mitä huomioon? Siis joo. Muutin ääntä. Veska mä tunsin. Ja silloin mulla oli niinku Sulkele rankka, vaikka että hetkinen, ei oo todellista. Ja nyt kun mä näen Eskon täällä, vaan ei oo totta. Niin. Sami, nyt olis säkin mukana siellä. On. Moi. Kehtaa. Editoida. Kehtaakin. Editointi, yes. Joku vaikea sana. Se nyt valmis. Eikö mä... Tän takia. Joo, ehditään etukäteen. Tiedä isille jonnekin lentoon. Ei kun me tultiin sillä limusiinilla. Mutta sitä ennen.
Ei, olisi kyllä ollut kiva, kun olisi ollut mahdollisuus. Jai. Onko löytynyt jo paljon? Kanna. Oho. Kanse. Puuttuu vielä muutama. Jai. Jai. Kuinka käski? Monta? 2 vaan. Alright. Editointi homma. Hello. Se olisi vaikea.